Tänään me keskustellaan erilaisista maalauspohjista. Tässä ensimmäisenä ihan tällainen perinteinen pinkopahvipohja, eli tässä on kangas pingotettu pahvin päälle. Nämä on tosi edullisia ja pääsee kuitenkin kokemaan sen kankaan tunnun. Toisena mulla on ehkä tämmöinen vähän yllätyksellinen materiaali, eli paperi. Eli voit maalata akryyleillä ja öljyllä myös paperille. Tätä ei tarvitse siis millään tavalla pohjustaa, mutta suosittelen teippaamaan tämän kiinni johonkin maalauspohjaan. Mä käytän eniten ihan näitä kangaspohjia. Te löytyy erilaisia, on pyöreitä, on erilaisella profiililla, laksumpaa löytyy ohkaisempaa. Usein teen maalauspohjat itse, silloin mä tilaan puusepältä ihan määrämittaista kiilapuuta. Kun tehdään pohjat itse, niin silloin toki tarvitaan myös kangasta. Ja mä tykkään käyttää tällaista pohjustettua puuvillapellavaa, eli tässä on suoraan gessopohjalla. Sä voit myös maalata suoraan tälle kankaalle ilman, että sä laitat siihen kiilapuita. Ja sähän voit siis maalata periaatteessa mille tahansa vaan levylle. Ja suosittelen aina ensiksi pohjustamaan sen, eli laittaa siihen gesson pinnalle. Myös joskus tehnyt itse tällaisia pellavapohjia, eli tässä on raakapellavaa ja mä oon tämän pohjustanut läpinäkyvällä gessolla, jolla mä saan tähän tämän pellavan ihanan sävyn ja pinnan näkyviin. Ensi kerralla me tehdään itse maalauspohja.